Morjesta vaan kaikille, Jarsse täällä. Tänään ei pelata mitään peliä itseasiassa, vaan meikäläinen tekee tämmösen pienen infojutun. Eli mä oon tosiaan ollut sairaana nyt tässä. Varmaankin, no useamman päivänä ja kuitenkin viikon verran on tullut videoita aika huonosti. Aika harvakselta johtuen ihan siitä, että meikäläinen on sairaana. Ja edelleen. Kurkku on aika huonossa hapessa, nenätukossa ja niin edelleen, niin sen takia videoita ei nyt ole tullut, eikä varmaan tule nyt vielä pariin päivää ehkä, riippuu miten tässä toivon. Ja muutenkin poika on ollut myös tässä kipeänä, niin se on tietysti vaikuttanut myös siihen tekemiseen, videoiden tekemiseen, että niitä ei ole tullut kauheasti. Yritän tässä nyt paranella itteensä ensin ja sitten ruveta taas videoita rustaamaan. Joku nyt varmaan jo miettii, että mikä tää peli on, mitä tää on Steel Division, Normandy 4-4, niin sitä peliä on luvassa nyt tässä, kun mä tokenen vähän, niin vähän pureudutaan tähän uuteen Paradoxin peliin. Ja en sen enempää siitä rupee tässä vielä puhumaan, mutta siihen paneudutaan myös tässä sitten, kun meikäläinen tosiaan tervehtyy ja saa ääntä sen verran takaisin, että jaksaa parikymmentä minuuttia, kun puoli tuntia tässä nyt höllyttää. Ja teille kaikille, jotka olette toivon Ice Lakesia, sitä on tulossa myös lisää. Heti kun tästä vaan tosiaan tokenen. Se on tällä hetkellä selvästi suosituimpia videoita, mitä mulla nyt tulee, niin olisihan sen tyhmää lopettaa niiden tekeminen kesken tässä vaiheessa, koska ne on kerran suosittuja ja niistä tykätään, niin ei siinä nyt ole sinällään kauheasti mitään järkeä niin kuin sitten lopettaa niidenkään tekemistä kesken kaiken. Eli jatketaan niitä nyt toistaiseksi ainakin se episodi 20 asti. Katsotaan sitten, miltä teistä itsestä tuntuu, että onko niissä videoissa enää mitään uutta, mitään järkeä. Ja vähän itseltäkin totta kai, että miten kiinnostusta löytyy tehdä niitä videoita edelleen. Ja sitten mietitään, että jos se alkaa näyttää siltä, että ei ole kauhean mieleen enää kellekään nähdä niitä videoita hetkeen aikaan, niin sitten mietitään jotain muuta sen tilalle, mutta toistaiseksi ne tosiaan jatkuu. Ei hätää. Ja kiitos tosiaan kaikista niistä palautteista, mitä on tullut videoihin. Ja meillä on nyt 50 tilaajaa tällä hetkellä. Ainakin kun mä tätä videota kuvasin tai tein ihan kuinka vaan, niin se on tosi hieno juttu. Ja jatketaan samaa rataa, niin tästähän tulee vielä jotain suurta tosiaan jossain vaiheessa. Mutta kiitos tosiaan teille kaikille, jotka olette nyt jo tilannut tämän kanan, jaksanut kommentoida meikäläisen videoita ja tykkäilyjä ja niin edelleen. Todella paljon kiitoksia siitä. Ja Hearts of Iron jatkuu edelleen, kun tosiaan pääsen tästä tolpille, niin pääsen kuvaamaan. Ja Hearts of Ironi jälkeen luultavasti, kun se sarja on tehty, ei jatketa heti uudella Hearts of Ironilla, vaan hypätään Crusader Kings sivelle. Se on myös ollut meikäläisen kanavalla aika suosittu video tai sarja tai peli ihan kuinka vaan, niin jatketaan sitä myös sitten tässä, mutta hoidetaan tosiaan Hearts of Iron ensin loppuun ennen kuin ruvetaan mitään muuta tekemään ja niin edelleen. Ja jos teillä on tosiaan jotain kysyttävää, jotain palautetta, että mitkä videot vois olla hyviä mahdollisesti tulevaisuudessa, niitä saa aina esitellä totta kai. Meikäläinen kyllä kuuntelee palautetta. Ja toimii sitten mä sen mukaan, mitä pystyn itse tekemään. Ja niin ei mulla varmaan sen kummempaa tässä nyt tosiaan ollut, että palautteet, että näiden videoiden kanssa nyt on ollut vähän tämmöstä katkosta tässä, että mä oon tosiaan ollut jo useamman päivän kipeä ja mulla oli varastossa tuo yksi Ice Lakes-video, minkä pari päivää sitten postasin tuohon kanavalle, että sen mä ehdin kuvata ja tehdä just ennen kuin mä tulin kipeäksi, niin sen takia se on tullut, että sen jälkeen mä en oo ehtinyt enkä kyennyt oikein tekemään videoita, että ehkä äänestä kuulee just, että ei oo ihan terävi millään. Mutta kiitos hei teille ymmärryksestä ja koittakaa jaksaa odotella. Palataan asiaan myös sitten myöhemmin. Ja ennen kuin mä unohdan, mä olen myös harkinnut semmoista, että mä rupesin
pyörittelemään taas vaihteeksi. Ansella harvaksi, jota ehkä kerran viikossa ilmestyy, tai jotain semmoista Kapteenin Loki-kirja-nimistä sarjaa, joka perustuu tai paneutuu Warhammer Manowar-peliin. Sitten oli joku 4-1 tai 2 jaksoa joskus mun kanavaan poistin ne, koska peli on nyt tosiaan... muistaakseni onkohan julkaistu ihan kokonaan jo, eli tota... voitaisiin siihen paneutua, mua kiinnostaa itse pelata kyllä sitä peliä aina silloin tällöin, niin... tää olisi hyvä chanssi siihen, eli kertokaa omia mielipideitänne näistä asioista ja muuta, mutta Steel Divisionia on tulossa varmasti jossain muodossa. Jotain esittelyvideoita ja muita pelivideoita ehkä myös sitten konetta vastaan myöhemmin tässä. Mutta tältä erää Jarssi kiittää ja kuittaa. Morjesta, moi!